Onko teillä varausta? In English? Olen tehnyt varauksen 3 yöksi. Selvä juttu. Katsotaas. Eli millä nimellä varaus löytyy? Nimeni on Dawn Jani Burley. Täällä on varaus kunnossa. Loistavaa, kiitos. Huoneen numero on 320. Okei, selvä. Loistavaa. Ai niin, halusin vielä kysyä, monelta Ampala alkaa? Ampala on 7. Okei, täydellistä, kiitos. Kiitos paljon. Tervetuloa.